Hei, tervetuloa Joomlan blogin kirjoitusohjeisiin. Tässä ohjeissa on käytetty K2-blogikomponenttia. Kirjaudu sisään etukautta kirjaudu laatikosta, eli kirjaudu moduulista. Kirjautumisen jälkeen näet Lähetä uusi artikkeli-linkin sivun oikealla laidalla. Klikkaa Lähetä uusi artikkeli-linkkiä. Anna uudelle blogikirjoituksellesi otsikko. Käytä hakusanoja otsikoissa. Anna uudelle blogikirjoitukselle myös otsikon alias, eli www-osoitteessa näkyvä otsikko. Alias ei saa sisältää ä eikä ö kirjaimia eikä muita erikoismerkkejä eikä välejä. Voit käyttää samaa kuin otsikko, mutta ilman välejä ja erikoismerkkejä. Valitse blogikategoria, eli kategoria, jossa blogisi näkyy. Anna tunnisteet, eli hakusanat. Kirjoita hakusana ja paina Enter. Voit kirjoittaa useamman hakusanan. Muista käyttää hakusanoissa tärkeitä hakusanoja. Valitse julkaistu ei tässä vaiheessa. Kirjoita otsikko. Kirjoita kappale. Kirjoita otsikko. Kirjoita kappale. Kunnes olet kirjoittanut haluamasi tekstin. Vasta kun olet kirjoittanut haluamasi tekstin, määrittele otsikkojen headin määritykset. Headin määritykset ovat tärkeitä, jotta Google löytää ja huomioi otsikot. Älä käytä headin 1 määritystä, vaan käytä headin 2 tai headin 3 määritystä blogissa. Headin määritykset löydät Paragraph-valikon alta. Kun olet kirjoittanut tekstin, paina tallenna. Seuraavassa ohjevideossa kerron, kuinka lisäät kuvia blogiisi. Kiitos.